Shofiska, Pterotolta takaisin. Onks tää Go? No, Grantti Industries. No niin, tähän toimii. Eka kerta mulla. Joo, ei ole vittu ikinä käytetty Cha. Yritänyt juna. Pitäis tulla heittää... Vähän sutii, joo. Mutta tää oli eka kerta. Eka kerta junas. Junan matkustaminen on ihan vitu siisti. Mä tykkään ihan helvetistä. It's not my cup of tea. Siis mä tykkään muutenkin julkisesta. Mä tykkään julkisesta silloin, kun mulla on oma penkkisi. Kyllä mä voin pahoin kaikissa julkisissa. Bussissa, auton takapenkillä, junassa, varsinkin selkämenosuuntaan. Lentokone on vielä silleen 50-60. Ei oo niin paljon tullut käytettyä vaan. Lentokoneessa voi... Eipä. En vähän vitusti liikaa, mutta just lentokoneessa on hyvä, kun se voi vetää aina känni. Känni sitten päälle. Sitten ahdistat niin paljon. Ei kai nyt... Ihan tarpeeksi on lentäminen. Ei kai nyt lentäminen ahista. Ei. Se meni putkeen. Mut hei, vähemmän onnettomuuksia lentokoneen sattuu kuin autolla. Se on ihan totta. Ja niitä on kuitenkin taivaalla koko ajan. Kato, taas paskeiset tuli henki. Time to run! Päästiin sisälle. Tapas se kamera. Alert? Mitä? Nope. Nope. Kuka vitun nini on mun peräshyppi? Eikö se on varjo? Wow. No perkele, en mä tiennyt, että tässä pelissä on varjo. Oho. Ahoi! Ahoi! Mitä jos vaikka ottaisit munat esille? Ei mun tarvi. Ammo se kamera paskaksi. Ei mun tarvi. Ei mun tarvi. Mä vaan menen pois. Oh. Mitä nää on? Imukka. Oh, these are the claw clamber boots. Claw clamber boots. Imu suction cup boots. Se on varmaan siinä. I will teach you this new trick. Häh? Ota kiinni siitä. Vanio, mitä vittua? Vanio ei nyt halua. Se haluu 505 ja mulla on 530. No niin, just sopivasti. Kävi muuten tuuri, että mä nappasin just tossa 30. Jep. Service-elevaattori. Access denied. The service elevator can be used by mechanical personnel only. Pörkäle. Okei. Okay. Mihin vittu tää? Workers quarters. Okei. Okay. Yo, bitch. Ai, se on friendly. Hyvissä. State of my overalls. I can't find a way to getting them clean. Please clean my overalls. Okei. Okay. Reit sitä päin. Totta kai. Vettä sille varmaan pitää viiä. Jukra puju, se on vettä. Vie sille puhdasta vettä. On kyllä. En tiedä, onko tää niinku hyvä vai huono. Opeta mulle jotain kivaa. Okei. No more falls. They let you walk on walls. No niin. Let me tell you what she's done. The zoo is fruit prints up jotain. You run. Ai jaa, okei. Kyll. Dismissed. The fuck off. Dismissed. Okay. Fuck you. Fuck you, asshole. Voit sen hajottaa. Siihen tarvii batteria. Access denied. Floor has insufficient power. To open. Use la batteries. Ah, tuolla on toi. Näin enää edes yritän, että se on... Hei, imuku bid. No, voisko lopu jo. No niin. Tästä täällä. Louis. Aha. Aha. Louis. Second floor. Underwear. Anteli. Mitä? Second floor, lingerie. Lingerie. Voi paska. Onks mulla jotain, onks mun sähkömunia? Ei oo. Ei mihin sähkömunaa tarvii. Ne, kun täällä on niin paljon electricity juttuja, niin mä ajattelin, että jos mulla olisi ollut sähkömunaa, niin mä olisin voinut tehdä jotain. Arvaa mitä mä unohdin. Joo. En mä unohtanutkaan mitään, kun ei vittu kentän alussa ollut tota. Onks tuo mun pavikpavi näyttää tolta? Metalliselta. Mm.
koska it's metal as fuck. Metal as fuck. You have glowball, want to give the humpa? Joo, mikä ettei? Joo joo, kill kill. I'll just throw it in. Mihin? Sinne myrkkyy. Jump in wumpa pool. Mä en kyllä. Tulee... Mä hyppään. Mihin siis sä haluaisit? Wow. Jump in. Don't mind if I do. Jätkäs tuli imuri. Pesukone. Pesukone. Wow. LT, RT, Fire. Plenty under. Mitä underwear? Niin, plenty underwear. Niin sä voit käydä peseä sen kaverin overallit tuolla. Aa. Niin mä ammuskelen... kalsareet. Mä ammun kalsareet. Wow. Missä se... Much wow. Mut sä pääsit tuolla hissillä varmaan liikkuu tän kanssa. Ehkä. Koska tää on mechanical. Up. Ah, näköjään. Floor kolmosessa on... Pesin ykkösen, pesin se... Joo. Mä oon menos. Chill out, dickwad. Tuo oikeesti puristi nyt. You are dead. You're a... You are dead. Your friends are dead. En mä... Väärä nappi. Hirve kiire sulla. Niin on. Tää on niin nopea. Joo. Sun pitää... Mihin sä menet? Hyppää yli siitä. Siis mistä vitu... Mikä vitu mi hyppää yli siitä? Niin kato siellä oikealle. Katso. Oikealle. Mm-hmm. Ylös. En mä pysty kattoo ylös. Menet sinne ylös. Sitten käyn vasemmalle. Hyppäät siitä yli. No niin. Ei pysty. Good. God damn it. Time to die. You can't get in here as that sort of creature. Uh-huh. Ah jaa, okei. Okay. Mitäs täällä? Aircon plan. Air conditioner. Mm-hmm. Aha. Well, täällä oli hukkareissu, elämää pääsee hyppää tänne. Noin. Joo, oli tää hukkareissu silti. Vittu. Wow. Ei mitään, kaikki on ok. Jip. Tai. Everything is fine. No. No. Everything is not fine. Everything is fine. I need to get out. Jos menet toiseen suuntaan. En mä halua. mä oon jumistas. Mä jään tähän ikuisiksi ajoiksi. Katsotaas. Welp. Me ollaan ikuisesti jumissa tää. Siis oikeesti, onks tää vitu peli tosissas? Älä hypi. Okei. Okay. Fuck. Pitää hyppi. Vittu oikein. Fuck it. Bullshit. Really? Ei edes kuole, tää on myrkky. Mitä vittua hei oikein? This is fucked up. Tota... Niin, no. Mitähän vittua mun pitää... Onks se... Well... Melkein. Almost. Woo, you did it. That's how the cookie crumbles. Hetkinen, mä en pääse tohon mun pitää käydä. Miten niin lähellä? Kauheen vittu. Hei! Sorry. Mitä täällä on? Mitäs? Niin, mä varmaan tarvitsen panio tänne. Elevator shaft. Din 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 din. Shaft. Din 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 din. Simmonen. Pakkohan tästä on päästä niinku ihan hyppäämällä. Jos mä vaan onnistuisin. Jos vaikka hyppäis. No mä yritän niinku saada sen mahdollisimman... Laundry magic! Oh wait! Mitä jos sä ammut vaan? No mä sitä just rupesin miettimään, että vittu, mitä jos mä vaan ammun? Sekin on ehkä se, ehkä se toimii. Tää on niinku... Hyvä he. Vittu, osunut joku niistä. Täh? Ei se nyt kelpaa sille uudet kalsat. No okei, mitä vittu mun pitäis sitten täällä tehdä? Vittuun... Fuck that noise, mä menen tänne. Get to the second floor. Ei, me oltiin just second floor. Kolmata. Kolmoseen. Siellä on mumbo. Siellä on mumbo. Vanha ystävämme mumbo.
oli hänellä Dumbo. Ja sitä hän ravistelee. Miksi? En mä tiedä. Naisia pelottelen. Tili. Mit? What really? The fuck? Vessa. Mitä vit? Ai niin, väärä nappi. Tää on oikea nappi. Tää. Vittu, kaikki tappaa mut täällä. Itse on enemmän, kaikki on vihollisia. Jäpä laittaa niin kalsarit. Mä en koske tohon. Nuts and bolts. Laittaa kalsarit. Toi kuulostaa jotain vitun odottaa nimeltä. No, se heittää. Siis, kalsarit. Kuten sanoin, kuulostaa ihan vitun odottaa nimeltä. Olen animesa. Only panties. Only panties. Heittelee pantsuja vihollisiin. Ai, se ei osu siihen. Kuole. This is my sexy lingerie. Please take it. This is... Kyllä toi ampuminen on niin paskaa tässä pelissä. Ai jaa. Sen piti just mennä siitä vitun välistä. Täällä ei ollut vittu mitään hyödyllistä tälle. Hetkonen, floor 4 ja sit siinä on toi vitu... Pesukonekuva. Niin. Ehkä se olisi ollut niinku pistää heti 1+1. Niin. Heti 1+1. Nää. Mitäs täällä on? En mä! Mä oon pesukone! Mikä teet vaivaa? Aha, okei. Okay. Mikä teet vaivaa? No vittu, kun ne käy ryttyille pesukoneella. You be gone! Nope. You foul washing machine. What the fuck? Mikä vittu tätä mestaa vaivaa? Nää kaikki vihasii mulle jostain syystä. No. Mä oon vittu vaan pesukone. Mä haluan vaan pestä kalsareit. Noniin. Kuolkaa. Voi joo joo, silmät lentää tuon. Okei, okay, missä selvetäs? Koitas ajaa siihen oveen. Tohon ove. Hmm. Quality control. Yes. Access. Access granted. Quality control. Mitä quality täällä tarkistella? Oliko se vaan, että mun piti niin mennä tällä siihen? Avata. Ei se näkään toimi. You may enter. Mitä aktuaalista paskaa? Se olisikin hyvä, kun tottuis ne kananjalat tuolta luukun. Hetkonen, mikä toi on? Ei nähtävästi yhtään mitään. Jaa. No tuota no. Kuten sanoin, tää on ihan vittu persestä. Ei vittu nää. Fire exit. Hetkonen, nyt mä oon taas täällä. Ahaa, tuolla tommonen. Mä katsoin tilttaisko peli. Joo, just. Mä katsoin ihan sama. Hei jes! Nyt me saatiin lentoalusta. Niin me päästään liikkuu tää vähän vapaammin. Pihalla. Niin. Hetkinen, millä mä pääsen? Rampista. Joo. Get the fuck out. Next floor. Mitäs on viitosessa? Siellä on banjo. What? What are you doing here? Vittu, tässä on kerroksia paljon. Joo, on. Se oli lähellä. Niin me oltais oltu täällä jo. Ei me olla oltu täällä missään. Ei ollakaan, mut siis samanlainen mesta. Pidyn. Jinjo. Oletko sä? Fred or foe? Nähtävästi. Se on varmaan Fred. Aha. Toi on foe. Niin on. Tiedän. Pysty... Vittu, on sunnut joku näihin. Se menee kauemmas. Come on. Come on, take the underwear. Oli. Take the underwear. Säkin tässä. Ei. Vittu tää on kyllä. Pim, pim. Aja lisää. No niin. Näköjään. Ah, farming. Farming simulator. Sel, näköjään. Tuleeks nyt loput... Nyt taitaa tulla loputtomasti vai? Vissiin kai. Vittu storage wars. Aha. Whoop. Nais, nice, äkkiä vittu tää. Mä katon.
Joo, ei tohon voi tehdä mitään elämää. No mikä se ramppi siinä oli? Missä? Vasemma. Vasen. Siin. En tiedä. What the fuck? What the fuck? A washing machine! A washing machine. No niin, elikkä nää pitää pestä. Throw them inside and I'll give it a try. Is it safe? Is it safe? Wow. Of course not. Blitz. Just drop your swords, buddy. We haven't got all day. I need your boots, your clothes, and your motorcycle. Shiny! Five skivi voi voi vittu. Molemmat five skivi voi vittu. But why? Aiku kiva. Tuliks mä täältä? Joo. Tuulin. Joo. Otetaan helvettiin täältä. Floor 2. Joo. Sitten onkin loput on herran haltuun. Herran haltuun. Uff. Okei, missä vitussa se... Suunnassa. Missä on mun tulevaisuuden ex-vaimo? Täällähän se... Tulevaisuuden ex-vaimo. Niin. Tule vaan. My future ex-wife. Wii! Näet sä tuon backfire. Valitettavasti. Guess Hundheit. Hei, perkele. Guess Hundheit. Eikö niin, mä oon tän kattoo tän selkäpuolen. All Sprite, mitäs täällä oli? Down to floor one. Ai niin, täällä on kuolema. Miten täällä on kuolema? Aika lähtee vittu. Älä nyt jää yppimään siihen sellai. Hei, rareboksi. Oh wait, down tämmönen... Down to floor one. Niin, en mä haluu floor one. Mut, voisit sä mennä tostasi pesukoneella? Pystyn mä täällä... Miks mun täytyy mennä pesukoneella sinne? No kun sä pökät pesee sen jäniksen paskan. Jäniksen paskan? Ykköskerros. Don't kill me now, please. Älä lopu kesken kaiken. Se ois kova. Uijaa. No skill. Uus skill. Mitäs? Ei oo rahaa. Tasan. 5-4-5-4-5. Tasan. Joo. Voi fit. You won't be needed to learn just flea girl. Flea girl. Shit. Oh. Oh no, my. Bunny osa. Oh. He said, fuck you, man. Siinähän se separaattori siinähän on. Siinähän se on. Siinähän se on ollakseen. Ha. Sähkö. No niin. Ja myrkkö. Missäs vitussa? Ei mitenkään. Go. Not safe. Is it safe? No. Mut ennen kuin mä mennään sinne, niin... Mä haluun nää nuotit. Hetkinen. Halp! Ahoi! Ahoi! Friend or foe? Little fake ginger. Kenen idea oli laittaa? Rare saatana. Se voi ihan varmaan Grantti vielä kaiken päällä. Grant Kirkhope on ollut sellainen. Mitäs me tehdään näistä? Fake kopio. Missä se... Oli, se oli tuolla alhaalla vai? Joo. Whoop. Tup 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 tup. Vitu tepasteli. Tepastelia. Ei kestä ihan vitun kauan nää puut. Niin kestää. Versus kaikki muut. Vois kestää vittu vähemmän aikaa nää puut. Leg spring. Aha. It greatly increases your jumping height. Hold down, LT. Aa, niin mä voin tehdä nyt tällaisen saatana superhypy. Niin pelkästään, että sä et tarvii niinku mitään muuta. That'll be all. Dismiss. Siis sä voit tehdä superhypy ilman mitään. Niin kai. Ilman... No, heti. Ok. Wow. Toi vittu, that's a game changer. That's a game changer. Milläs mä pääsin tonne ylös? Kaikki ne paikat, missä me ollaan oltu, niin oi, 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 oi. Oh shit. Well, you could have the chance, aha. Mää, mää! Kää. Siinä on separaattori, batteri, jos tuolla... Niin, nois.
Pääsis nyt täällä sinne jotenkin. Shimi, ei oo. Shimi, ei oo. Ei oo, ei pääse. Tähän näin. Ihan sama. Kamera. Laki. Wow. Wow, indeed. Whoop. Welp. Well, fuck. Vähän on hieman raskasta hyppyä. Ei saatana. Vittu mikä mestä. Vittu mikä mestä. Indeed. Ei, kato mä missä sit otti. Electromagnetic chamber. Kuulostaa hyvältä. Se patteri. Kuulostaa hyvältä, mä menen sinne. Hetkinen, what? Tai sitten ei. Tai sitten ei. Jos mä menen siihen. Wow. Ensi kerralla. Pelimurkis.